Sanonta kiveen kirjoitettu merkitsee jotakin pysyvää. Mutta todellisuudessa kiven tarina on tarina muutoksista. Jopa kova kalliopohja, jolla me elämme, kokee koko ajan hitaita muutoksia. Sen rosoinen ja mureneva pinta on ihmiskunnan ja sen sivistyksen synnyinsiä. Kivet, mineraalit, kristallikiteet, jalokivet. Me pidämme niitä yllämme, työskentelemme niiden avulla, kävelemme niiden päällä ja jopa palvomme niitä. Mitä on kivi? Erilaiset atomit yhdistyvät ja muodostuu kiteitä. Kiteistä muodostuu mineraaleja, mineraalit yhdistyvät kiviksi. Taikakalusta työkaluun, hiekkakivestä piisiruun. Ihmiskunnan kiveen kirjoitettu tarina on myös tarina muutoksista. 4,5 miljardin vuoden ajan maapallo on kirjoittanut historiansa kiveen, jatkuvana päiväkirjana muutoksistaan. Sen sivujen välistä me löydämme fossiileja, kuten tämä lehti. Mutta fossiilit eivät muodostu yhdessä yössä. Paikka, jossa kuollut kala kerran oli, on täynnä mineraaleja. Sedimenttikerrosten kerääntyessä vuosisatojen aikana paine kuumentaa vähitellen mudan kiveksi ja fossiiliksi. Kivinen muistomerkki kalalle. Fossiilien avulla saamme tietoja maapallon varhaisimmista elämänmuodoista. Kivien pysyvyys ja vuorten ylväät korkeat muodot ovat aina herättäneet pelkoa ja kunnioitusta. Australian alkuperäiset asukkaat, Abbot, pitävät Ayers Rockia pyhänä. Toisia kiviä kunnioitettiin, toiset pantiin työhön. Muinaisista haudoista on löydetty yksinkertaisia kivityökaluja. Kivikirveet ovat 700 000 vuotta vanhoja. 300 000 vuotta sitten piikivi havaittiin parhaaksi kiveksi. Koska piikivi halkeaa mihin suuntaan tahansa ja siihen muodostuu terävä reuna, se sopii täysin työkaluiksi ja aseiksi. Piikivestä tuli kaikkein suosituin kiviajalla, kun siitä oli helppo työstää kirveitä, kaapimia, veitsiä ja nuolenpäitä. Vaikka ihminen käytti tulta hyväkseen jo satoja tuhansia vuosia sitten, piikiveä tiedetään käytetyn ensi kertaa tulen sytyttämiseen noin 7000 vuotta ennen Kristusta. Eräät Amerikan intiaanit palvoivat piikiveä jumalana. Suuri tuli maapallon keskipisteessä oli eräs ensimmäisiä mielikuvia planeettamme sisimmästä. Nykyään me tiedämme, että maapallon keskuksessa on noin 1200 kilometriä läpimitaltaan oleva jähmeä sisin ydin. Sen ympärillä on sula ulkoinen ydin. Sitä taas puolestaan ympäröi jähmeä vaippa. Tätä kaikkea ympäröi maapallon kivinen, kallioinen maankuori, jonka päällä me kaikki elämme. Edes nykyteknologian avulla emme ole onnistuneet tunkeutumaan kuin 10 kilometriä maankuoren sisään. Olemme vain raapineet pintaa, joka on täynnä kivisiä salaisuuksia. Myöhemmän kivikauden suuret megaliitit pystyttivät ihmiset, jotka eivät jättäneet mitään kirjoitettuja tietoja itsestään. Karnakissa, Ranskassa on säännöllisissä riveissä tuhansia megaliitteja, jotka johtavat kivisille hautamuistomerkeille ja hautausmaille. Kerrotaan, että ihmiset, jotka pystyttivät nämä kivet, uskoivat, että kuolleiden sielut halusivat tulla ulos haukkaamaan raitista ilmaa. Jokainen pystykivi, eli menhiiri, ei ollut vain paikka, jossa sielu saattoi levätä, vaan myös viitta, jonka avulla se löytäisi takaisin.
Ensimmäistä maailmanmainetta saanutta kiviryhmää Stonehengea uskotaan käytetyn sekä palvottaessa jumalia että astronomiassa. Kuten kaikki muutamia miljardeja vuosia vanhat kivet, myös maapallon pinta on kulunut käytössä. Mutta maapallon sisäiset voimat muovaavat myös sen kuorta. Maapallon sisäinen kuumuus työntyy pinnalle. Magma on sulaa, kiehuvaa kiviainesta, joka voi hitaasti työntyä halkeamien läpi ja muodostaa rinteitä tai räjähtää maapallon pinnalle tulivuorten purkauksina. Maapallon kuori on kuin haarniska, joka ei sovi. Joissain paikoissa laattojen välissä on syviä hautoja. Miljoonien vuosien kuluessa 2 yhteen painunutta laattaa saattaa käyristyä ylöspäin ja muodostaa vuorijonoja. Samalla lailla kuin me emme tunteneet geotekniikkaa 50 vuotta sitten, muinaiset kreikkalaiset eivät tienneet, että maapallo oli pyöreä. Heidän maailmansa keskus oli Apollon temppelissä Delfoissa. He uskoivat, että maailma luotiin tästä valkoisesta marmorista veistetystä napakivestä, omfaaloksesta. Tulivuorten muovatessa maapallon sisältä käsin kallioita, ulkoiset eroosiovoimat jättävät myös merkkinsä. Tuulet ja niiden mukana tullut hiekka ovat muovanneet Monument Valleyn Arizonassa. Sadevesi, joka itse asiassa on heikkoa happoa, pystyy liuottamaan mineraalit kallion pinnasta. Dartmourin turssit Englannissa syntyivät, kun pehmeämmät mineraalit liukanivat pois ja jäljelle jäi vain kiviset perusjärkäleet. Kuuluisin veden kaivertama kalliouoma on Grand Canyon. Hiekka- ja kalkkikivikerrosten läpivirtaava Colorado-joki on kaivautunut yli 1600 metriä maankuoren sisään, paljastaen samalla 4 miljardia vuotta vanhoja fossiileja. Monikaan muu paikka maapallolla ei ole paljastanut yhtä paljon planeettamme historiasta. Lämpötilojen muutosten eroosiovoima on yhtä tehokasta, mutta salakavalampaa. Kun vesi valuu kiven hiushalkeamiin ja sitten jäätyy, se laajentaa halkeamia. Toistuva sulaminen ja jäätyminen halkaisee vähitellen kiven. Kun tämä likakorppikotka käyttää kiveä rikkoakseen strutsinmunan, se osoittaa, että ihmiset eivät ole ainoita, jotka käyttävät kiviä työkaluinaan. Auringon lämmittämä kivenlohkare on näiden vaihtolämpöisten liskojen lämpötyyny. Linnuilla ei ole hampaita, joilla ne murskaisivat ruokansa. Ne nielevät sen kokonaisena ja kupukivet jauhavat sitten sen pienemmäksi. Ruoansulatuksensa edistämiseksi papukaijat syövät liitupitoista kaoliinia. Me käytämme kaoliinia keramiikkaa, paperia ja mattapintaista maalia valmistettaessa. Jo kauan ennen kuin ihmiset tiesivät matan ja kirkkaan eron, he maalasivat luolien seiniä. He saivat kivestä myös tarvitsemansa maalin.
Ensimmäiset maalit valmistettiin savesta ja mineraaleista, kuten kalkki ja hematiitti, jotka murskattiin jauhoksi ja sekoitettiin eläinrasvaan. Mutta mikä ero on kivellä ja mineraaleilla? Mineraalit ovat puhtaita, kiinteitä kemiallisia yhdisteitä. Kivet, kuten suklaapikkuleivät, ovat monien mineraalien yhdisteitä. Toisin kuin pikkuleivät, mineraalit korvautuvat jatkuvasti uusilla. Onkin olemassa 3 selvästi erottuvaa kivityyppiä. Kun magman mineraalit viilenevät ja kovettuvat, ne muuttuvat vulkaaniseksi, tuliperäiseksi kiveksi. Tuuli ja vesi kuljettavat mineraalia vulkaanisista kivistä. Tämä kivilaji kerrostuu, tiivistyy ja kovettuu sedimenttikiveksi. Sedimenttikivi paistuu lisäpaineen alaisena ja muuttuu metamorfiseksi kiveksi, joka vähitellen muuttuu taas magmaksi. Jopa simpukan kuoria on voinut hautautua kalkkikiveen, joka on yleinen sedimenttilaji. Kalkkikiviluolat ovat muodostuneet, kun vesi on syövyttänyt kalkkisälpää tai kalkkia kalkkikalliosta. Tippuva vesi, joka tuo takaisin kalkkisälpää ja kalkkia, muodostaa tippukivipuikkoja ja tippukivitappeja. Tippukivitapit kasvavat ylöspäin ja puikot alaspäin. Kun ne kohtaavat, syntyy niin sanottu urkupilli. Nämä kalkkikiviluolat Drullinissa, Irlannissa, syntyivät, kun pehmeämmät mineraalit haihtuivat pois. Näin jäljelle jäi käytäväsokkeloita ja vedenalaisia kammioita. Muita kuuluisia sedimenttikiviluomuksia ovat Turkin kalkkituffipenkereet, luonnonluoma ihme. Egyptin pyramidit, kalkkikivimonumentit. Ja Notre Damen tuomiokirkko Pariisissa. Juutalaisuuden alkuaikoina, noin vuonna 2000 ennen Kristusta ja myöhemmin kristinuskon aikoina, kiviä ei niinkään paljon palvottu kuin niitä kunnioitettiin. Jerusalemin temppelissä polttouhrien alttarin alla on kivi, jonka uskotaan olleen luomisen keskipisteessä. Aukon, jonka tuo kivi sulkee, oletetaan kuivattaneen ensimmäisen suuren tulvan vedet. Metamorfinen tarkoittaa muutosta, mikä todella tapahtuu, kun sedimenttinen savikivi joutuu syntyvän vuoren paineen ja kuumuuden alaiseksi ja muuttuu liuskekivilaataksi, metamorfiseksi kiveksi. Kun kiveä puristetaan ja taitetaan, sen sisällä olevat mineraalit kiteytyvät uudelleen. Maan kuoreen muodostuu liuskeita, kun maan alta tulevan paineen lämpö ylittää 500 celsiusastetta. Valtavan paineen ja kuumuuden alaiseksi joutuva kalkkikivi muuttuu taikinamaiseksi ja siitä vähitellen marmoriksi. Eräät maailman kuuluisimmista rakennuksista on rakennettu marmorista. Kreikan Parthenon temppeli. Taj Mahal on rakennettu monesta eri marmorilaadusta. Kuuluisat marmoripatsaat ovat metamorfisia ja lumoavia. Eniten tietoa ovat välittäneet liuskekivilaatat, joista on tehty koulujen opetustauluja. Vaikka liuskekivilaattoja saatetaankin pitää tiedon kivinä, niin kristinuskossa Jumalan valtakunta on rakennettu vankalle perustalle kalliolle. Vatikaanin Pietarin kirkko on kuulemma rakennettu apostoli Pietarin haudalle. Nimi Pietari tulee kreikan kielen kalliota tarkoittavasta sanasta Petros. Pietari symboloi sitä vankkaa perustaa, jolle kirkko on rakennettu. Kalliorannat tarjoavat merilinnuille pysyviä pesimispaikkoja. Pingviinit käyttävät jopa pieniä kiviä rakentaessaan pesiään.
Australian kalliokenguru viihtyy kallioilla. Vuorikauris ei pärjäisi ilman teräviä kavioitaan ja hyviä hermojaan. Merisaukko pitää vatsallaan kiveä ja yrittää sitä vasten avata kuoriaiseläimen. Karhut saavat kallioisista joista ruokansa ja talvehtimispaikkansa kallioiden luolista. Vulkaaninen merkitsee tulesta syntynyt. Yleisin vulkaaninen kivilaji on graniitti. Graniitti on muodostunut 3 mineraalista: kvartsista, maasälästä ja kiilteestä. Maapallon sisus on pääasiallisesti vulkaanista kiveä, joka on muodostunut 2 tavalla. Purkautuneet kivilajit, kuten obsidiaani, muodostuvat, kun pinnalle työntynyt laava viilenee. Intrusiiviset kivilajit jähmettyvät maakuoren sisällä ja kuten Brasilian sokeritoppavuori ovat alttiita eroosiolle. Kuuluisien kivien joukkoon kuuluu myös mustasta basaltista muodostunut Rosetta-kivi. Sri Lankan paikallisesta graniitista veistetty 15 metriä korkea Buddha. Ja Mount Rushmoren vuoren graniittiin veistetyt presidenttihahmot. Eräät kivet ovat peräisin ulkoavaruudesta. Jopa 19 000 meteoriittia, omenan kokoisia tai suurempia, iskeytyy maapallolle joka vuosi. Diablo Canyoni Arizonassa 15 000 tonnia painava meteoriitti iski maahan yli kilometrin läpimittaisen kraaterin. Kaikki meteoriitit eivät ole pudonneet taivaalta. Astronautit kuljettivat eräitä mukanaan kotiin. Koko islamilainen maailma palvoo erästä meteoriittia, mustaa kiveä Kaaban pyhäkössä Mekassa. Perimätiedon mukaan se annettiin Aatamille, kun hänet karkotettiin Edenin puutarhasta. Alun perin valkoisen kiven kerrotaan mustuneen maailman syntien vuoksi. Mustien ja valkoisten välissä on loistava jalokivien spektri. Jalokivet ovat eri muotoisia ja kokoisia, ja ne ovat aina symboloineet puhtautta ja täydellisyyttä. Uskotaan, että elävät ja kuolleet käyttivät ensin jalokiviä estääkseen henkiä pääsemästä ruumiiseen korvien, suun tai nenän kautta. Jalokiviä on löydetty 20 000 vuotta vanhoista haudoista. Jalokivet tai puolijalokivet ovat aina muodostuneet yhdestä kiteestä. Sana kidekristalli on peräisin kreikan kielen sanasta kyros, joka merkitsee jääkylmää. Aikoinaan uskottiin kiteiden olevan niin kovaksi jäätynyttä jäätä, joka ei koskaan sulaisi. Eräs yksinkertainen koe kumosi tämän uskomuksen. Vuonna 1777 Robert Boyle osoitti, että kivikiteet tai kvartsi eivät voineet olla jäätä, koska jää kellui ja kvartsi upposi. Mitä kide siis on? Samalla lailla kuin kivet muodostuvat mineraaleista, mineraalit muodostuvat kiteistä. Kaikissa hyvin muodostuneissa kiteissä on tietty säännöllinen kaavio. Pääpiirteinä ovat samansuuntaiset reunat ja pinta. Kiteitä on kaikkialla. Lusikallinen hienoa sokeriakin on vain kasa sokerikiteitä. Rannoilla astelemme kvartsikiteiden päällä. Sirottelemme suolakiteitä ruokaamme.
Koska suurin osa kiteistä ovat mikroskooppisia, ei siis mikään ihme, että suuret, hyvin muotoutuneet kiteet ovat niin suuri ilo silmillemme. Lasuurikiveä, jota käytettiin koruna yli 6000 vuotta, luultiin osaksi sinitaivasta, joka oli pudonnut maan päälle. Turkoosia käytettiin amulettina suojelemaan hevosta ja ratsastajaa. Kiinalaisella jadella ja nefriitillä uskottiin olevan elämää antavia voimia. Tämä nefriitistä ja kullasta valmistettu hautajaisasu tehtiin suojelemaan kuolleen kiinalaisprinsessan ruumista. Kreikkalaiset ja roomalaiset olivat ensimmäiset, jotka alkoivat tuijottaa kristallipalloihin nähdäkseen tulevaisuuden. Roomalaiset gladiaattorit kantoivat rubiineja, joita kutsuttiin verikiviksi, estääkseen verenvuodon haavoista. Purppuran värisen kvartsikiven ametistin uskottiin pitävän ihmisen selvänä, vaikka hän olisi juonut kuinka paljon viiniä. Tämä saattaa olla osittain totta. Palvelija pystyi lisäämään ametistimaljaan vettä ilman, että isäntä huomasi sitä. 300-luvulla kirkko julisti jalokivet sielun kahleiksi. Niitä käyttävät erotettiin kirkosta. Vähitellen kirkko muutti asennettaan ja piispat ja kardinaalit ottivat käyttöönsä ametistisormukset. Kun Lucifer karkotettiin taivaasta, arkkienkeli Mikaelin liekehtivä miekka iskeytyi hänen kruunuunsa ja kruunun smaragdi putosi syvyyksiin. Tarun mukaan tämä taivaallinen jalokivi oli istutettu maljaan, josta Jeesus joi viimeisellä ehtoollisella. Se oli pyhä malja. Eräät jalokivet pysyivät huonon onnen tuojina. Kun musta surma raivosi Euroopassa, venetsialaiset huomasivat opaalien muuttuvan kirkkaiksi, kun kantaja sairastui, ja himmenevän, kun hän kuoli. Itse asiassa lämpötilan muutokset saavat opaalien värin muuttumaan. Kovin kaikista kivistä on timantti. Sen nimi saattaa olla peräisin sanskriitin sanasta div, kirkas jumaluus. Jotta jalokivi saisi hohtoa, kauneutta ja väriä, se pitää hioa ja leikata. Timantit eivät aina ole olleet tytön paras ystävä. Anne Sorel oli vuonna 1442 ensimmäinen aateliton, joka rikkoi Ranskan lakia, joka salli vain kuninkaallisten kantaa timantteja. Toki auttoi, että hän oli kuninkaan rakastajatar. Napoleon kantoi Regent-timanttia miekassaan, uskoen sen tekevän itsensä voittamattomaksi. Hän lähti varmaan Waterloon taisteluun vuorikristallin kera. Eniten kaikista mineraaleista on aiheuttanut surua ja tuskaa suuri korruptoija kulta. Egyptiläiset työstivät kultaa jo yli 5000 vuotta sitten. Kultakuume on yhtä vanha kuin himo itse. Kuningas Midaksen kosketus muutti kaiken kullaksi. Espanjalaiset konkistadorit ryöstivät Keski- ja Etelä-Amerikkaa niiden kullan vuoksi. Ja Kalifornian valtasi kultakuume vuonna 1849. Bangkokin kultainen Buddha painaa 5,5 tonnia. Siitä saisi 300 000 vihkisormusta. Kulta symboloi valoisaa tulevaisuutta, jota aika ei himmennä. Koska kulta ei menetä kiiltoaan, se on jo kauan yhdistetty ikuiseen elämään. Egyptissä ylhäiset vainajat sijoitettiin kulta-arkkuihin. Kulta ja timantit ilmaisivat kiven kaksinaista luonnetta. Timantit ovat kestäviä, kullan muoto voi muuttua jatkuvasti. Vaikka me käytämme jalokiviä koristeina, olemme myös rakentaneet maailmamme luonnon antamista materiaaleista. Kivet ja mineraalit ovat jokapäiväisen elämämme työjuhtia. 80% louhituista timanteista joutuu hyötykäyttöön.
öljyporjen teriin, louhintatyökaluihin ja leikkausveisten teriin. Nestemäistä mineraalia elohopeaa käytetään lämpömittareissa. Alumiinissa säilytetään juomiamme. Kynissämme on grafiittia. Tietokonesiruissa käytetään silikonia. Kiteet pitävät kellomme, televisiomme ja radiomme toiminnassa. Filmimme valmistetaan hopeasta. Kivien kauneus ja voima on aina ollut kiinni yksilöllisestä mausta. Taiteilijat veistävät kiveä. Patikoijat tuovat niitä vuorten huipuille tuomaan onnea. Englannin kruunajaisistuin on Skotlannin kruunajaiskiven päällä, symboloiden sitä, että se, joka hallitsee Englantia, hallitsee myös Skotlantia. Eräät uskovat tiettyjen kiteiden omaavan parantavia voimia. Japanissa maan jumala Jitso on myös lastensuojelusenkeli. Hänen patsaalleen asetetaan kiviä astinkiviksi kuolleiden lasten sielujen luo, jotka tarvitsevat apua tämän ja seuraavan maailman välillä olevan joen ylityksessä. Ajan jokea ylitettäessä kivet, mineraalit ja jalokivet ovat olleet ihmiskunnan kehityksen astinkiviä. Mutta vain yksi kivi kuljettaa meidät ajan ja avaruuden läpi. Se on kallein aarteemme maapallo. Suuri kivi, jonka päällä me kaikki elämme.